Yhteistyössä Nokian Renkaat. Ja hip hurraa, täällä jälleen Teknavi-podcasti. Mukavaa, että olet seurassamme. Teknavi-podcast jatkaa iloista kulkuaan ja sitä jatkan yhdessä Markku Alenin kanssa. Tervetuloa jälleen muistelemaan. Kiitoksia. Onko mukava kiva muistella? Olla täällä. Kiitos, no sitäpä oikein. On, todella kiva. Ja onko kiva muistella? On erittäin ja hyvä muisti on vielä. Joo, kiitos Vatanen. Joo. No niin, ja mikä se olisi meidän päivän aihe? No jotain taas. Hössö. Strippiklubi tai joku tämmöinen. Joo, värin puolesta se olisi oikein hyvin. Vähennetään hiukan vaatteita. No kevätkin on tulossa. Minkälainen kevät tulee muuten herralle? Toivottavasti lämmin. Hyvä. Mä luulen, että tulee ihan kiva. Joo, vähän luminen. Niin, ja päästään Teknavi TV-kuvauksessa Just tekemään sekin mukavia vielä. tarinoita. Sekin on, joo, todella. Viime kaudella, siinä syksyllä, me kävimme läpi Markun uraa sieltä 60-luvun lopulta, 70-luku, 80-luku ja niitä hienoja lanssia vuosia. Mutta nyt tässä jaksossa pureudumme Markun uraa siihen 80-90-luvun taitteeseen. Aha. Aikaan, jolloin Aleni kasvatti takatukan. Ai tuli niin kuin... Muistatko sä? Joo. Kyllä. Ai sä muistelet takatukkaa. Komea nuori mies. Todella. Mutta mennäänpäs nyt siihen, siis yhteistyö Fiat Lancia-konsernin kautta. Se käynnistyi 74 ja päättyi kauteen 89 sopimukseen Subarun kanssa. Kyllä. Mitä tapahtui? Tuli Lancian kanssa vaan aika tuli täyteen ja ryppy rakkauteen. Mutta siis melko pitkä taival. Siis vuodessa 74, mietipä sitä. Siinä oli monta tällaista up and down, mentiin ylös alas ja mä olin 2-3 kertaa lähdössä pois ja sitten taas takaisin. Se oli vaan, se tuli täyteen, mitta täyteen ja sitten yhden pomon kanssa mulle ei synkännyt vaan. Niin, koska Cesari Fiario siirtyi Ferrarin F1-tallin johtoon, niin tavallaan oliko se vähän se politiikka rallipuolella muuttu? Siinä muuttui kaikki. Okei. Politiikka ja pomot ja kaikki tämmöinen ja yksi pomo ei ollut mun makulua. Okei. Oliko siinä myös, kun huhuja oli, että suosittiin vähän Miki Biasionia? No, piti varmaan paikkansa sekin, joo kyllä. Ja huhuja sun siirrostahan liikkui jo aiemminkin, sä olit lähdössä jo Beukeutellekin, että sä vähän koettelit heitä. Että mä koitin yläkerran oveekin, tai kävinkin syömässä Pariisissa ja siitä tuli pieni show. Mutta show jatkui sillä lailla, että mä jatkoin Lancialla. Joo. Mutta olihan siinä semmoinen, se on pitkä tarina. Niinpä. Mutta olihan myös pitkä aika, että mä olin 74-88, niin se on pitkä aika olla motorsportissa mukana yhdessä tiimissä. Että se on just näin. Siinä oli iso bonus mun hommaan, oli Luca di Montezemolo. Se oli mun takana kaikessa. Noniin. Ja se oli yksi, että mä jatkoin silloin niin kuin sanotaan 86 B-ryhmää vielä, A-ryhmää ja kaikki tämmöiset, mä jäin sinne, mutta sitten tuli vaan mitta täys ja sitten vaihdettiin maisemaa. Sä oot hyvin sanonut erässä haastattelussa, sä oot sanonut rallimiehistä, että te olette yhden miehen liikeyrityksiä, jos ei sopimusta synny, olette kaupan. Näin kai se olikin. Niin kai joo. Mutta vaikka sä teit Subarun kanssa sopimuksen, niin kuulemma Lancialtahan tuli yhteydenotto ja sitten kuitenkin, että jos vielä tekisi. Niin oli, mutta kyllä mä olin päättänyt, että munhan kannattaa hakea nyt uutta. Juuri näin. Ja alkoi olla ikääkin sen verran, että sai vähän motivaatio lisää, kun lähdettiin uuteen tiimiin ja kaikki tämmöistä. Että se oli oikea hetki. Joo. No mutta Subarun kanssa oli keskusteluja käytikin parin vuoden ajan, mutta sulle ei se raaka kala oikein maistunut sit aiemmin, mutta nyt oli se oikea hetki. Mutta se oli kuitenkin aloitteleva talli. Kyllä. ProDrive, kilpailutoiminnasta vastannut David Richard rakensi auton. Kyllä. Kartturina muun muassa Ari Vataselle. Mutta se kai tuntui, että se oli sopivan kokoinen, tehokin oli. No joo, olihan se pieni tiimi siitä, kun mä lähdin, meillä oli 300 mekaniikkoa noin Lancialla ja siellä oli 46. Just. Että kyllä se tuntui aika, sanotaan niin kuin family. Okei. Että se oli niin kuin perhepiirissä se koko homma ja ei se mikään helppo rasti ollut. Työskentelytavat, italialaiset, kaikki britit. Niin. Kaikki. Teejuominen ja kaikki tämmöinen, se ei mulle sovi. Niin, kyllä se oli espresso-hommia ollut siihen asti. Niin. Mutta oli muutos iso ja kaikki tämmöinen, että se ei ollut helppo rasti. Mutta miten se auton rakentaminen kuitenkin? Niin... Se oli vaikea juttu. Niin. Ja tehdä tämmöisestä niin kuin bokserimoottorista ralliauto tai siis sen hetken huippu, niin
turbolla höystettynä. Niin... Kaikki tämmöinen, mutta auton ajettavuus oli erittäin hyvä ja kaikki tämmöinen tiimi. Ja sitten Japanin johto oli aivan mieletön. Ne oli 110 mun takana. Joo, että se on tärkeää. Erittäin tärkeää, että mulla oli niinku sinne, että mähän tein sopimuksen japanilaisten kanssa, enkä David Richardin kanssa. Ai se meni näin päin? Joo, sanotaan, että mä en luottanut Davidiin sillä lailla, niin mä päätin, että mä teen japanilaisten kanssa sopimuksen. Mä teen Subaru Fuji Heavy niiden kanssa ja sitten ProDrive oli vaan mun työnä, tai siis ne hoisi huollot ja tämmöiset. Sitten mulla oli myös japanilainen tiimi, kun mä ajoin Kenian ja näitä Aasian kilpailuja, niin mulla oli Japanin tiimi, eikä ProDrive. Joo, no niin. Et mulla oli niinku 2 tiimiä, jota siinä mentiin edestakaisin. Okei, no niin, no sittenhän, nyt mä ymmärränkin, eli 90 vuonna, kun Subaru Legazin ensiesitys oli Safari-rallissa, niin se tuli Japanista se auto sitten. Se oli Japanin, kyllä. Se oli Japanin auto. Mutta se ei ollut vielä ihan valmis. Ei todellakaan, mutta sinne tuli koko Fuji Heavy johto, ja ne kysyivät, että voidaanko me johtaa tätä kilpailua ekan päivän jälkeen. Ja siellä oli ravirata. Ravirata, eka pätkä ja hirveä sade. Ja mä tilasin kapeat renkaat ja se toimi aivan mielettömästi. Mä otin pohjat. Ekalla EK. Eka EK ja se oli ensimmäinen Subarun kilpailu ja siitä mä saan isot bonarit. Sä näytit heti, että... Heti joo, mutta sitten seuraavat päivät onkin historiaa. No, mutta sehän oli semmoista mutavelliä. Joo, niin oli. Ja se moottori ylikuumentui, se joudut keskeyttämään sen takia sitten koko... Mutta auto oli hieno. Okei, joo. Et mulla oli niinku Japanin tiimin kanssa hieno fiilis toimii niiden kanssa. Mutta japanilaisten kannatti tulla katsoa Safari, että sä vedit ekalle pohja, joo. Toikin käsittämätön tarina. Niin kuin. No, näin on, mutta joo, se oli hieno tarina. No, mutta se päättyi keskeytykseen. Samoin kävi siellä kyllä Kreikan Akropolirallissakin, mutta sitten te uskoitte kaikkea, että Jyväskylässä auto on niin kuin kilpailukykyinen, mutta sä ajoitkin hienosti 4. siellä. Joo, mutta me johdettiin taas Jyväskylääkin perjantaina ekan päivän tai ekan yön jälkeen me johdettiin taas jollain sekunnilla, jonka mä olin luvannut myös Japaniin senkin. Just näin se taisi olla, kyllä. Että hoidetaan tämä homma perjantain, mutta sitten lauantain kun lähdetään tuonne Konneveden suunnalle, niin ei meillä ollut jakoa. Ei riittänyt voimaa. Joo. Niin sä sanoitkin silloin haastattelussa, että ei saatu oikein tehoja ja ajettavuus oli hyvinkin keskeneräinen ja vaihdelaatikon kanssa oli ongelmia. Siinä oli koko ajan semmoisia pieniä lastentauteja siinä. Pieni tiimi. Niin. Kun ei ole tämmöistä isoa tehdasta takana, niin se on siitä kiinni. Ja sitten Sanremosta ei sitten sen enempää, siellä lähtölavaltakin me työnnettiin siellä autoja ja kaikki. Niin. Esittelyssä jo. Joo, se oli iso hässäkkä, mutta se oli, sanotaan silloin japanilaiset niin kuin halusi puskea jo ProDriveakin, että nyt aletaan tekemään autoa. Joo, ja pakko jo siinä kohtaa kyllä, kautta. Kyllä. Loppukausi sitten RAC-ralli, niin sä sielläkin johdit avauspäivän jälkeen. Niin kai se oli joo. 90 vuonna. Mä aina lupasin ekalle, koska silloin me yritettiin. Sitten toka oli jo niin kuin, että ajetaan vaan. Mutta kukaan ei oikein niin kuin tuntunut uskovaankaan, että se kestää 4 päivää. Ei todellakaan. Ei. Ja toisena päivänä se kisa päättyi sielläkin moottoririkkoon. Niin. Minkälainen tavallaan teille jäi se maku tai sulle siitä ekasta vuodesta? Sulla oli kuitenkin vielä sopimusta jäljellä. Niin, mulla oli vielä monta vuotta sopimusta jäljellä ja kaikki, että kyllähän se vähän raskalta tuntui, kun ei saanut tulosta. Sehän se. Että aina mä lupasin, että johdetaan ja johdettiinkin, mutta se, että lopputulos oli aina huono. Mutta sittenhän siinä kävi niin, että sieltäkin en mä montaa vuotta, mulla oli vielä sopimus jäljellä Subarun kanssa, kun Uwe Andersson otti muun yhteyttä. Ei mennä vielä sinne. Ei mennä sinne. Otetaan vielä vuosi 91. Aha, mitä silloin tapahtui? Teillä oli tavoitteena Subaru maailmanmestaruus. Aha, ainoastaan. No pitähän se olla siis tavoitteena kaikessa. Mutta se taistelu Toyotata vastaan, se lähti hyvin käyntiin, siis teillä se alkukausi. Ruotsissa olitte 3. Portugalissa 5. No sitten tuli ulos jo Kreikassa. Mutta muistatko, Jyväskylässä jatkui sitten tapahtumat? Harju EK. Mitäs siellä tapahtui? Eturengas pamahti. Ai jaa. Ai, sä et muista? Ai, sä et muista. Joo, ja sitten Subaru, se moottoriturvajärjestelmä, se pudotti teidän tehoja. Nuotitusvirhe, te joudutte ajaa jonkun leustun. Niin olikin, Kivimäki oli nuotittanut väärän tien meille. Ai, miten tuommoinen mahdollista? Sun täytyy kysyä Kivimäeltä. Täytyy kysästä, kun se istahtaa. Joo, näin on. Mutta harvoin tuommoista käy ammattimiehelle. Mitähän siinä niin, tai sanotaan, että me mentiin suoraan ja ralli lähti vasemmalle.
Te olette yli puolet TK:ta sitten ajanut En mä tiedä, ilman nuotteja. En mä muista, mitä siinä kävi. Kyllä me käännyttiin sitten. Niin varmaan, joo, kyllä. Kuitenkin. Se oli iso erehdys. Niin, mutta sekin voi olla, kun koko aika ongelmia sitä hässäkkää siinä, että siinä on mennyt jotenkin se keskittyminen jotenkin. Niin, ja kun ei ollut tulosta. No, se on vaikeaa. Tottu aina, että ajetaan 3 joukkoa tai voitetaan. Sitten se käy noin kuin siinä käy, että koko ajan mennään 1 päivä hyvin, seuraavat huono, niin ei hyvä. Joo, Jyväskylä 9-1. Lauantaina te kärsitte kulma 2 rengasrikkoa lisää. Ja sunnuntaina kisa keskeytyi yllättäen moottorivikaan. Aivan. Ei kestänyt pelit. Ei kestänyt pelit, ei. Mutta siinä kohtaa se taisi niinku riittääkin sulle, koska sitten Toyotan johto pyysi sinua. Tai Uwe Andersson, tämäkin on uskomaton tarina, niin me ollaan Australiassa, niin sitten Uwe oli ollut katsomassa jollain pätkällä, kun mä tuun Subarulla. Niin sanoi, että tuli ylivoimaiset kovite, että haluaisit tulla Toyotalle ajaa. Me olin bussipysäkki, että siinä oli Subaru-huolto ja Toyota, ja Uwe veti mut sivuun siinä viimeisenä päivänä, että kiinnostaisiko Toyota. Mä sanoin Uwelle, annoin heti käden, siitä vaan, että purra sopimus. Että mä en pysty purkaan, mutta sä pystyt. Ja siitä sitten lähti käyntiin iso hässäkkä taas kerran. No näin. Ja siinä bussipysäkillä käteltiin ja siitä sitten matka jatkui ja mä tein semmoisen osasopimuksen, että mä ajoin täyskauden ja sitten joitakin kisoja 94 vai 5 vielä Toyotalla. 93, joo. Niin, tai 95. Eikö ajoithan silloin? Joo. Kyllä. Joo. Safari ja tämmöistä näitä jotain. Ja tätä Belgian avointa. Mutta siitä sitten mun lähti ja David Richard ei oikein tykännyt siitä koko mun touhusta. Niin, ja eikö siihen vähän ryppyrakkautta? Siihen iso ryppy. Joo. Iso ryppy, joo. Mutta sillähän taisi olla aika paljon tekemistä. Uwe Andersson oli siis Toyotan tallipäällikkö, mutta se, että sä tunsit hänet jo 70-luvulta Joo, me oltiin ajettu yhdessä ja oltiin kavereita ja Uwehan oli hieno mies. Yksi mun parhaita tallipäälliköitä. Joo. Sanotaan, että sana piti, ei tarvinnut kirjoittaa nimeä alle. Tallikaveriksi sai Carlos Sainzin ja Armin Schwarz. Kyllä. Eli sehän piti olla täysin jo voittaja-auto. Ihan sitten. täysin, joo. Mutta sähän teit herrasmies-sopimuksen ja herrasmiehenä ajoit Subarulla kauden loppuun kuitenkin silloin. Joo, niin voi olla, joo. Joo, ne loput Subaru-kilpailut, mutta tavallaan se lähti sitten punavalkoisissa Japanin Toyotan väreissä sitten se seuraava. Repsol. Niin. Kyllä. On huima. Mutta kerro vielä, miten Subarussa sitten suhtauduttiin? Niin kuin... En mä muista, se oli niin iso hässäkkä taas sekin taas kerran, että jos oli Lancia ja Peugeotia, Montezemolo ja Roland Peugeota ja kaikki tarvittiin tässä mun hommassa, niin siellä tarvittiin Fuji-Hevin presidenttiä ja kaikki näitä, että sai purettua ProDrivea, Toyotaa ja kaikki näitä, kun mulla oli sopimusta jäljellä, mutta sitten mentiin Toyotalle. Kaikki lakimiehet oli asialla. Kyllä, vähän enemmänkin kuin liikaa. Asia kuitti. Pidetään ihan pieni tauko näistä muistosta. Mennään rengasmaailmaan. Eikö se ole hyvä? No, se on hyvä idea. Kato, kun Nokian renkaat on ollut meidän pitkäaikainen yhteistyökumppani tässä Teknavin TV-toiminnassa ja nyt myös tässä podcast-tuotannossakin. Ja pari viikkoa sitten mehän esiteltiin heidän uusi tuotteensa, uusi innovaationsa, menestystä muuten sille. Ja Nokian renkaiden lumihakkapelitta, sekin täyttää tänä vuonna 90 vuotta. Ja Ivalon talvitestikeskus täyttää tänä vuonna 40 vuotta ja ollaanhan mekin siellä oltu. Katsopas tämä yksikin pätkä. Tämä on viime talvelta. Ai jaa. Mikäs täältä aukeaa? Kun vanhukset kävelee. 700 metriä pitkä indoor. 700. Kyllä, tää on hurjan pitkä. Wow, tää on iso grande vauhe. Ne valot loistavat. Siellä on ledit päällä. Let it be. Terve! Oikein hyvää päivää. Pitkästä aikaa. No sanotaanko, että on sitä muutama vuosi vierähtänytkin jo. Kyllä. Taitaa olla 10 vuotta jo tässä kohtaa. Aika menee. No mutta hei, tervetuloa tänne Nokian renkaiden talvitestikeskukseen. Ja tarkemmin ottaen ollaan nyt tällä meidän 700 metriä pitkässä jäätestitunnelissa. Meillähän on tällä alueella yli 20 erilaista testirataa, joilla me pystytään laittamaan renkaat todelliseen testiin ja viemään ne kehitysvaiheessa äärirajoille, jotta me varmistutaan, että meidän tuotteet on sitten tien päällä turvallisia ja suorituskykyisiä kaikissa mahdollisissa tilanteissa ja olosuhteissa. Just. Okei. Näin.
Kännykät pois. Kännykät pois. Kaveri näpyttelee kännykkää kesken lähetyksen. Okay. Viestejä tulee Japania myöten. Joo. Tämä oli viime talvea. Kyllä, muistan. Ivalon hieno talvitestikeskuksen Whitehillin. Toi on uskomaton toi indoori. Niin on, Aivan ja tollanenkin rakennetaan. Aivan käsittämätöntä. Jää suora, Kyllä. talli, halli, Kyllä. tunneli. Se mahdollistaa sitten kaikki tasaiset ja tarkat testit ihan kaikissa olosuhteissa. Tämmöinen Ivalon testikeskus, sehän on äärettömän tärkeä Nokian renkaille. Millaisia kokemuksia sulla on testikeskuksesta? Mun mielestä Nokian Ivalon keskus on yksi maailman hienoimpia ja parhaita. Siellä on erittäin hienot radat ja toimiva koko talvi, niin siellä on niin kuin koko ajan kaikki on mahdollista. Että jos ei sieltä tule hyvä talvirengas, niin ei tule missään. No niin, voiko parempaa myyntipuhetta ollakaan? No en tiedä. Mutta mennään kuuntelemaan vähän tarkemmin Ivalon talvitestikeskuksen toiminnasta. Yhteistyössä Nokian renkaat. Terve Teknavin podcastin katsojat. Ollaan täällä Nokian renkaiden talvitestikeskuksessa Whitehillissa. Meillä on täällä historiaa takana 40 vuotta. Ja se mistä tää lähti, niin eihän meillä ollut täällä minkäänlaista keskusta, ei ollut rakennuksia eikä ratoja, kun ensimmäiset kaverit on tänne tullut. Oli peräkärryllinen renkaita mukana. Sitten alettiin tekemään rataa tuonne järvelle ja siitä sitten lähti. Silloin ajat oli toiset ja tunkkia on pidetty lämpimänä nuotion äärellä. Ja siitä sitten ollaan hiljalleen kasvattu tämmöiseksi, missä nyt ollaan. Meillä on täällä yli 20 erilaista testirataa. 700 hehtaaria on tämä alueen koko. Meillä on 7 isoa tämmöistä hallia, mistä me operoidaan näitä testejä. Ja me toimitaan täällä, testikausi on marraskuun lopulta huhtikuun alkuun. 40 vuotta takana, toivottavasti vähintään 40 vuotta edessä tätä talvitestitoimintaa turvallisen talviautoilun puolesta. Yhteistyössä Nokian renkaat. Näinpä se on. Ja tämä Nokian renkaiden Whitehill, niin se on todellakin maailman suurin Kyllä. talvirenkaiden testikeskus. Whitehill eli valkoinen helvetti. Kyllä. Mutta ajattele, sen alueelle mahtuisi 1129 jalkapallokenttää. Niin. Tuona se iso alue. Ihan mahdoton. On. Se pitkä metsäratakin, niin olisiko se 14 kilometriä? Joo, taisi olla. Joo. Kyllä. Se on pitkä. Kuinka paljon sä oot viettänyt aikaa tuolla Ivalossa? Mehän tehtiin Ferrari tätä FF:ää siellä melkein 3 viikkoa. Kun maaliskuussa laittoi Nokia-renkaat oman testihommansa kiinni, niin ne antoi meille käyttöön sen. Okay. Me oltiin varmaan siellä 2-3 viikkoa ja aivan mieletön service. Joka päivä? Joka päivä. Aamulla aloitettiin ja illalla lopetettiin. Rankkaa touhua. Tuli metsätaipaleet aika tutuiksi. Kyllä. Millaisia kommentteja sä oot maailmalta kuullut Ivalosta? Onko noussut esille hienoja, puheessa? on kaikki, jotka siellä oli esimerkiksi silloin, kun oli Ferrari-testiryhmät ja nämä oltiin siellä, niin kyllähän kaikki oli huulipyöreänä, että tuommoinen paikka on. Etteihän tuollaista toista. Kyllä siellä kannattaa silloin tällä meidänkin käydä päivittämässä, missä mennään Nokian renkaalla. Siitä voi olla, se on niin kuin todella hieno käyntikortti Nokian renkaille, että se on made in Finland. Se on tarkasti sitä. Jaa, jatketaan me sitten seuraavaksi näissä meidän muistoissamme. Me ollaan päädytty elokuun loppuun 1991, kun herra Ale siirtyi Toyotan leipiin. Ja pitäisi laittaa tähän ohjelmaan pikkusen vähän lisää vauhtia. Tässä seuraavassa niin me ollaan Teknavin kuvauksessa Toyotalla kyllä, mutta ei olla kyllä tietysti sinun rallipelillä, mutta ajattelin, että pannaan vähän vauhtia ja näytetään yksi pieni Toyota ajo. Tämä on ihan kilpailun tuoksinnassa. Tästäkin on aikaa. 2017 Tsekissä. Muistatko? Joo. Nyt on ratin takana aivan eri mies kuin edellispäivän testeissä. Ei virheen virhettä. Olisi tuo kilpailu oikein? Oli. Anna. Se oli ihan finaali. Joo.
Ei hymyilyttänyt yhtään. Ei yhtään. On vakavaa. Tässä ei ole minkäänlaista spiikkiä, eikä tämä niin vakava tilanne, että menee pelkällä musiikilla vaan. Ensimmäinen kierros takana. Tsekki on jäänyt jo vauhdista. Enpä ole nähnyt Markkua näin keskittyneenä ikinä. Auto käyttäytyy juuri niin kuin mestari haluaa. En mä tämmöistä muistanut, onkin tämmönen tehty. Ei näitä enää kohta muistakaan. Viimeinen mutka eikä tsekkikuljettajaa näy. Ylivoimainen esitys, täydellinen ajo. Hipo jo rengasvallia, kun Revanssi on otettu. Markku Alén on Race of Champions -mestari. voittaja vieressä on helppo olla. Aika vakavaa touhua, eikö ole? Ei huono. Ei huono, siis tää toka lenkki meni hyvin kyllä. Hyvä Suomi! Hyvä Suomi. Champion. Joo, Tsekin Česká Lipan. Joo, hurja paikka. Mikäs rata tää oli nimeltään? Sosnova. Sosnovan rata. Sosnovan rata, joo. Olet Race of Champions vuodelta 2017 ensimmäistä kertaa. Mä olin oikein niin kuin kilpailun Navigatore. aikana. Niin, Navigatore. Joo. Ja näin todella se on vakavaa touhua, kun päästään kilpailemaan. Kyllä. Ja nämä kaikki löytyvät tuolta Teknavin YouTube-sivulta, että kannattaa mennä katsomaan. Siellä on monenlaista Niin. Monenlaista säätöä. häiriköintiä. Mutta tämä ei millään tavalla liity sinun Toyota-kalustoosi. Tämä oli Toyota Corolla VRC. Kyllä. Mikähän replika? Mä en muista, jotenkin tämä liittyy Carlos Sainziin jotenkin. Voi olla Karo X-Sites. Niin, jotenkin mä muistan, että tämä liittyy. Okei. En ole ihan varma, mutta Mä en ajanut koskaan emmemmää tuommoisella autolla. et ajanut. Ei. Mutta ajattelin kuitenkin, kun Toyota-aihetta tässä käymään pienen mukavan muiston meille. Mutta sitten, vuonna 1992 allesi tuli siis Toyota Celica. Joo. Ja nyt oltiinkin sitten siinä vaiheessa, että jos ei nyt, niin ei sitten enää milloinkaan. No näin on. Ja Monte Carlo. Sä oikein ilmoitit julkisuudessa myöhemmin, että se oli ehkä urasi yksi suurimpia pettymyksiä. Toyota Celica ja Monte Carlo ja ulos jo melkein heti kisan Heti alussa. joo. Slicksellä lumessa. Ai. Oli, sanotaan mentiin alas. Mutta kyllä se oli iso pettymys. Oliko siinä vähän riskinottoa sitten? Eikä niin vähän. Sä oot just ulos tai tulos. Joo, no Eikö sinne päin vähän. No mutta siitä sitten Ruotsiin lähdi tietysti voitto mielessä ja näinhän siinä sitten kävi, että Turpiin tuli taas. no joo, olit 4. kuitenkin, mutta se, että Mats Jonsson Celicalla voitti. Kyllä. Voitti muuten seuraavanakin vuonna. Mulle yhtäkkiä täysin tuntematon, niin mä en muistanutkaan. Paikallinen. Joo, juuri, joka Kyllä. oli Ruotsin rallissa. Erittäin hyvä silloin. Tai siis asui myös Karlstadissa, mistä ralli lähtee. No niin. Erittäin hyvä kuljettaja. Mutta olisiko sua jurppinut sekin, koska nuori kaveri miltä Colin McRae Subarulla oli 2. Niin. Heti alkoi pärjäämään, kun me oltiin alku tehty. Niin, te olette tehnyt alkutyön Joo, sinne. kyllä. Mutta se on sitten motorsporttia. Joo, mutta eihän tämä 4. siellä. Sitten oli Portugali 4. ja sitten Safari 5. Vaikka kärsit taas vaihdelaatikko-ongelmista nyt Toyotan. Se oli hurja se Safari jo, niin mulla meni taka-akseli rikki, niin helikopteri toi meille päiväsaikaa köyden päässä. Niin se oli hurjan näköistä, kun se tuli sieltä metsän siiveskestä. Siihen aikaan oli helikopteri ja meillä oli sellainen varaosapaikka, mistä haettiin, mitä varaosia puuttui, niin helikopteri nousi mekanikkoon ja toiset sinne. Me seistiin 1-2 tuntia siinä. Älä. Me johdettiin varmaan sitä kisaa jo minuuteilla. Ja sitten jäätiin sinne taka-akseli rikki. Okei, oliko siellä niinku tavallaan sen pieni huoltopiste mihin sitten? Ei, vaan ihan jäätiin keskelle pätkää. Mutta kato, kun sulla on helikopteriservice, se tulee mihin vaan. Just kyllä, joo. Kun sä painat nappia, että sulla on tekniikalla ongelma täällä, Just näin. ja ne Viesti kysyy meni. mikä on, niin perä rikki, akseli rikki, niin sitten lähti tuomaan, niin se oli siellä köyden päässä, se tuotiin.
Ja sinä ja Ilkka vaihdoitte sitten. Ei, kyllä Mitä te teitte? Odotettiin, syötiin kynsiä. Ei jestas. Okei, se kävi näin tämä. Aha, no niin. Kato, kun tässä on nämä vuodet mennyt niin, että säännöt on erilaisia. Niin Kyllä. Mites tämäkin? Se toimi silloin, kun oli helikopteri. Okei. Sillä tuotiin Coca-Colaa ja taka-akseleita. Ei voi olla totta. Joo. Mutta silti kisan 5. Akropoliralli. Ja siinä meinas käydä huonosti. Siinä meinasi käydä jo todella kaikki 3. 3? Siis Toyota. Vai 2? Ei kun 3. Kaikki 3 mentiin samaan reikkaan. Mun mielestä, kun sä oot tärättänyt eka ulos siellä, sitten pari minuuttia myöhemmin tuli Armin Schwarz. Tuliko se joku 3? Eikö Sainz tullut myös? Ei, ainakaan mun tiedä. No en mä muista, mitä se meni, mutta Joo. siellä me oltiin alhaalla, kun tuli Armin. Sama ränni. Joo, ja Ilkka oli hyvin lähellä jäädä alle. Tai siis, että se oli hurja homma. Ja siinä vaan lähdettiin, kun trampoliini se nousi, iskarit löi pohjaa ja siitä lähdettiin. Että iso pettymys. Mutta miten niitä Armin vetäisi sitten samaan reikään? Ihan samaa uraa. Ilkka oli kai niinku keräilemässä tavaroita ulkopuolella ja sitten Armin tulee kai. Mä juoksin jonnekin, mä olin alas mennyt. Ei. Se oli aikamoinen show. Ja siinähän Ilkka joutui käymään sairaalassakin oikein. Niin kai se oli jo jotain. Joo. Siinä oli tuuria. Jälleen kerran. Jälleen, sitä tarvitaan aina. Ei, se on ihan käsittämätön. Tämä tuli mulle kanssa vain yllätyksenä, mutta tämä oli taas niitä ikäviä muistoja, missä vähän tuuri kävi mukana. Mutta jälleen kerran sitten suurajoit Jyväskylässä. Pettymys, lähdit hakemaan taas sitä voittoa, mutta olit 3. Joo. 22 päivää hotelli Jämsässä testattiin alustaa ja voimansiirtoa, eikä saatu kuntoon. Okei. Perä koko ajan niin kuin irti ja ei saatu perää niin kuin semmoisessa kuin mä halusin. Ja 22 päivää me testattiin. Se oli kallis homma. Ei ollut tällä kertaa sanansijaa lansioille. Orjol voitti Kankkunen 2. Ei ollut missään nimessä. Ja lehtihaastattelussa sanoitkin, että näissä hommissa kun ei lasketa kuin vaan voitot. Kyllä. Ja pettymys on hurja, varsinkin tuommoisen työn jälkeen. Joo, näin on. On palannut rahaa. Kyllä. Jyväskylä 3. ja se ei kuitenkaan riittänyt ihan Toyotan päälliköillekään. Sä et saanut autoa sitten enää Australiaan. Niin se voi olla. Mä en muista mitä sitten. Että me jaettu Sanremota Niin. ja sitten Australia. En muista mitä siinä. Joo. Olisiko ollut Eraaseen vielä viimeinen? Ajoit, joo. Ja siellä olit 4. Joo. Mutta jatko niin kun Toyotan tehdaskuskina se tavallaan loppui siihen. Mitä suunnitelmia sulla oli siinä kohtaa niin oman urasi? Ei oikein mitään, että siinä alkoi olla niin kuin kaikki kortit katsottu. Ja sitten pikkuhiljaa Toyota tarjosi taas Belgian hommaa, safariralleja mulle, tämmöisiä yksittäisiä ralleja, joita mä sitten otin. Niin, totta kai. Ja Subaru myös. Joo. Mä menin sitten Davidillekin vielä hetkeksi Jyväskylään, mutta sielläkin mä ajoin heti ulos, eka pätkä. Joo, hei, otetaanpas tähän kohtaan yksi muisto. Mennäänpäs eteenpäin. Katsotaanpas seuraava. Päästään taas jatkamaan. Okei. Katos. Moni poika haluaisi tähän vierelle. Missä tämmöinen on tehty? Me oltiin Lapissa silloin. Se kullankaivaja touhuja tehtiin. Älä. Tämä oli siltä samalta reissulta. En mä sitä tämmöistä muistanutkaan. Mä muistan sun viimeisen Subaru-ajon, Niin, ne Markun Subaru-vuodet. Alenhan ajoi Legasilla 1990-luvun alussa ja aktiiviura päättyi Subaru Imprezan kohtalokkaaseen rysäykseen Jyväskylässä 1993. Subaru oli mieletön kokemus siinä vaiheessa. Joo, ura oli vähän niin kuin, sanotaan, ei ollut niin ahne ja tämmöinen voittaa kilpailuja. Ja sitten kun tulee paljon teknikalia, että sulle ei niin kuin hiihto suju, ei suksi luista, niin oli se vaikeeta ja se oli kumpaakin suuntaan ja sitten mä lähdin menee, mutta sitten mä palasin niille ja ajoin joitakin ralleja taas ja semmoista, että lähdettiin niin kuin kavereina ja taas palattiin ja noin poispäin, että mulla on ollut Subarun aina hyvä suhde.
Eikö se ralliurakin loppunut virallisesti siihen No Impressan sanotaan joo, se meni Kallioon. kauhistukseen? Eikö Joo. se ollut kuulemma ihan kunnon mälli? No, sitä voi kysyä Kivimäeltä. Tultiin tää oli mun virhe, että mä ajoin vaan ylikovaa, ettei siinä mitään nyt. Peturi. Ai siinä lukee Halleen tuossa kiveskin. Siis se oli ihan se kiveen. Joo, kyllä. Voi. Se oli siinä. Se oli sellainen, joo. Tavallaan sä kiitit vielä Toyotaa silloin 93 ajamalla toiseksi Safari-rallissa, mutta sitten tosiaan sulla oli vielä keikka Jyväskyläänkin Niin kai se Subarulla oli, Impressan. Ja toi äsken oli Subaru VRX, Joo, kyllä. mitä käytiin testaamassa. Kyllähän sun ura on, Markku, siis ollut siis niin värikäs. Siinä on ollut niitä suuria voittoja, pettymyksiä, draamaa. Sä oot ollut äärimmäisen voiton nälkäinen. Ja se on aina ollut se tavallaan se voitto tai ulos. Ja mä veikkaan, että se on ollut se yksi syy, minkä takia ihmiset jaksaa muistaa sua aina positiivisena kuljettajana. Mutta tämäkin niin kertomus on tässä, mitä me ollaan käyty sun uraa läpi, niin on tämä melkoista, niin mutta aina on taisteltu loppuun saakka. Kyllä. Mutta olisiko tossakin ollut tavallaan sun uran, että kun se voiton nälkä, se kipinä, se olisi tarvinnut ne pari voittoa sinne. Ehdottomasti. Ainahan voitto, kun sä voitat, sen jälkeen on kaikki helpompaa. Niin. Mutta saada se voitto, niin se ei ole mikään helppo. Aivan. Ei todella, ja tänä päivänä sama juttu. Ja varsinkin sitten, kun sä lähdit niinku hakemaan uralles uutta nostetta totta kai. Subarulle, mutta ei sekään lähtenyt ja Toyota, niin kyllä siinä olisi tarvittu. Se olisi voinut taas muuttua se sun kaari taas toisella tavalla. Niin on joo, mutta kyllä siinä tuli ikä ja kaikki motivaatio, että ei ollut enää niin ahne. Et sunhan täytyy olla siis ahne, mutta ei liian ahne, kun sä ajat rallia. Että sä voitat. Ja sä lähdet 60-luvun lopulta taistelemaan kärkisyöstä ja 90-luvun puoliväliin, niin sitten alkaa ymmärrettävää. Joo, kaari on aika pitkä. Onhan se. Se on vähän liiankin pitkä. Mutta tostakin siitä on yli 30 vuotta aikaa. Millä tavalla sä katot uraasi, ralliuraasi? Kyllä mä oon niin kuin erittäin ylpeä koko hommasta, että vaikka siitä jäi jotain puuttumaan, mutta kuitenkin niin ei kurviika pois. Ei kurviika pois, ei kyllä. Hyvin sanottu. Että, Tässä sitä ollaan edelleen. Niin, ja hengissä ja yritetään mennä eteenpäin, mutta aika oli hienoa. Mutta edelleenkin muistellaan. Ja baariin kun menee, niin moni tulee 037 muistelemaan aina. Se on niin kuin semmoinen ralliauto, joka on kaikkien taleen ja 037. Ja olen päässyt nimittäin sen kyytiin, että voin olla ylpeä siitäkin. Kyllä. Jaa, tässähän tätä taisi olla tällä erää. Kyllä, kiitos. Kyllä tuppaa tulee tarinaa niin paljon, että edelleenkin sitä kirjaa pitäisi tästä Markustakin väsätä. Kiitoksia hyvät katsojat tästä jaksosta. Ensi viikolla taas uusi podcast ja käykää katsomassa vaikka YouTubelta Teknavi-kanavalta näitä meidän vanhoja jaksoja ajamisia. Ja TV-jaksokin Teknavista taas tänään. Ja ensi viikolla taas uudet aiheet ja kujeet. Mitähän me silloin mietitään? En tiedä. Mitäs sitten tehdään? Näkemiin. Näkemiin, kuulemiin. Lähdetäänkö syömään? Mennään. Joo. Yhteistyössä Nokian Renkaat.